Ven TV:n katsojat, tänään te pääsette todistamaan erittäin harvinaista, ainutlaatuista hetkeä. Ystävämme Ben Zyskowicz on ollut kansanedustajana 40 vuotta, ja kun Juhan Sirén aikanaan tämän talon suunnitteli, niin hän suunnitteli myös yli 40 vuotta kansanedustajana olleille omat pienet asunnot. Jos olette ihmetelleet tuota ovea tuolla puhemiehen korokkeen alla, niin siellä on Ben Zyskowiczin oma pieni yksiö. Beni! Beni! Herätys! Nyt on tänään, tuu ihmeessä nyt vaan rohkeasti tänne, tuu vaan ylöspäin, niin täällä on tänään ollut tärkeä päivä ja kello on jo 14.30 ja sä vaan nuku, nyt pitää mennä. Onko tänään tapahtunut jotain? Tänään on tapahtunut tosi paljon, hei nyt mennään. Okei, kerro. Tänään itse asiassa tapahtui soten kannalta, tiedätkö sote? Joo, se on se. Mikä sen on? Joo, kyllä mä soten tiedän. No niin, mutta sä voit kertoa siitä lisää kohta. Okei, no mä kerron. Kerro sä ensin sit mulle. Aa, aivan. Mitä tänään mukaan on tapahtunut? Ei sit ole lehdessäkään yhtään mitään. Vitsi, kyllä mä tiedän. Tänään on Sipilä pyytänyt hallituksensa eroa ja sote- ja maakuntauudistus on kaatunut. Mitä hallituksen ero tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että hallitus kyllä jatkaa toimintaansa, mutta niin sanottuna toimitusministeristönä, eli ei tee uusia poliittisia avauksia. Miksi Sipilä toimi näin? No voi ajatella, että se oli sillä tavoin johdonmukaista tämä hallituksen kaataminen, että aikanaan syksyllä 2015 hän ilmoitti kävelevänsä presidentin luokse, ellei saa 18 maakuntaa, ja nyt kun ei tule maakuntia, niin on tietysti johdonmukaista siihen nähden pyytää ero. No, onko siitä jotain hyötyä? Se on pääministerin ratkaisu, ja hänellä on oikeus tehdä tämmöinen ratkaisu, mutta eihän tästä hallituksen eron pyynnöstä ole mitään hyötyä. Hallitus nyt lyhentää poliittista toimintakykyään kuukaudella, eli en näe, että siinä on mitään järkeä, jos suoraan sanotaan. No mitäs tämä sote- ja maakuntauudistuksen kaatuminen sitten tarkoittaa? No ymmärtääkseni se tarkoittaa sitä, että sote-uudistusta kuitenkin jatketaan. Tuolla alueilla on tehty tosi hyvää työtä, jossa on parannettu palveluja, parannettu yhteistyötä, oltu ketteriä ja kehitetty toimintoja. Ja kaikki tämä alueella tapahtunut kehitystyö, jossa perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito on saatettu parempaa yhteistyöhön ja niin edelleen, kaikki se on hyödyksi soten jatkovalmistelussa. Kokoomuksen tavoitteena on luonnollisesti edelleen se, että kansalaisten pääsy hoitoon, lääkärille, hoitajalle, se olisi nykyistä parempaa. Edelleen tavoitteenamme on se, että ihmiset saisivat oikeassa paikassa oikeata hoitoa oikeaan aikaan, eli että nämä hoitoketjut olisivat toimivampia, mistä seuraa myös kustannussäästöjä. Mitä tämä sote- ja maakuntauudistuksen kaatuminen sitten tarkoittaa maakuntauudistukselle? No, minun käsittääkseni se tarkoittaa sitä, että maakuntauudistus on nyt kuollut ja kuopattu. Eli me emme ole tässä eduskunnassa, enkä usko, että myöskään seuraavassa eduskunnassa, tekemässä tällaista maakuntaitsehallintouudistusta, vaan olemme tekemässä nimenomaan sote-uudistusta, jolla parannetaan ihmisten sosiaali- ja terveyspalveluja, hoitoon pääsyä, hoidon integraatiota ja niin edelleen. On selvää, että kokoomuksen tavoitteena on luonnollisesti edelleenkin se, että ihmisillä olisi suurempi mahdollisuus vaikuttaa omiin palveluihinsa. Sitä kutsutaan itsemääräämisoikeudeksi. No miksi tämä sote-uudistus kaatui? Se onkin vähän vaikeampi rasti, ja ehkä yhteinen selitys, jonka kaikki hyväksyy, on se, että näin valtavaa uudistusta, voi sanoa mammuttimaista uudistusta, jossa oli sekä sote että tämä maakuntahallinto, niin sitä ei kerralla pidä yrittää. Toinen syy minun mielestäni on se, mistä monet muut ovat eri mieltä, että kyllä perustuslakivaliokunnan tulkinnat siitä, mikä on perustuslain mukaista ja mikä muka ei ole, ovat liian tiukkoja. Saa nähdä, miten tässä maassa jatkossa yleensäkään merkittävien uudistusten tekeminen onnistuu. Ei muuta tällä kertaa. Moi!